Siinä vähän Suomen mallia siitä, miten järkätään kunnon dubstep-bileet. Mitä? Se on minun kamera. Sun kamera. Strave, minä ja Iikka lähdettiin Suomesta venepakolaisina karkuun. Nettirasismia ja terveys pasis. Vittu, me ollaan menossa. Juna. Takaisin Sofia. Ja sen jälkeen alas ja Rilan vuoristoalueelle 3 viikkoa. No niin, nyt on nuotit hallussa ja sävelet selvit. Näin jo, ei muuta kuin junalle. Älä lähe. Miksi noviisimatkailijan kannattaa tulla Bulgariaan? We got probably the lowest prices in the whole union. Pitsi tätä vieraanvaraisuutta, pöytä on koko ajan täynnä. Täältä se vihdoinkin löytyi. Ihan ikiomaa ranta. Ja kattokaa tätä maisemia. Mitä me ollaan löydetty? On tää kyllä semmonen vittu ihmiskunnan viemäri. Nää bileet ei oo vähän aikaa loppumassa. No niinkin, jos olisit Bear Grylls, niin mitä sä nyt tekisit? Tää on vaan silmä kiinni ja tuurilla saada.